Moi Eikki. Terve, terve. Kiva on sua nähdä taas. Ja tänään on semmoinen ajatus oli, että keskustellaan tästä venestä. Niin, millä nokkalla me istumme nyt. Kyllä. Ja se on semmoinen tärkeä vene. Se ei ole missä tehtaalla rakennettu vene. Se on semmoinen yhden miehen ajatuksesta syntynyt ja sitten siitä paperille laitettusta piirustuksesta on sitten kasvatettu semmoinen kova rautavene. Kyllä. Et koska sä sen veneen sitten niin kuin aloittit ajattelu sen veneen rakennuksesta? Joo, se alkoi joskus varmaan 77 mentiin kiiloihin vannon kanssa. Silloin meillä oli semmoinen itse tehty, sekin oli vanerivene, semmoinen 6 metriä pitkä. Siinä oli keskimoottori ja sitten heti rupesi silloin ajatus syntyyn, että joku vähän isompi täytyisi olla semmoinen, missä voisi yöpyä. Ja sieltä se sitten lähti liikkeelle. Kaikenlaisia piirreltiin ja suunniteltiin. Aha. Mistä sä otit niinku semmoista mallia siihen venerakennukseen? Joo, se löytyi semmoisesta, oikeastaan malli oli tämmöinen vähän vanhahtava, että mulla oli semmoinen 20-luvulta peräisin oleva A.I. Wallin moottorivene-kirja. Ja siellä oli tämmöisiä sen aikaisia tämmöisiä veneitä ja joku hinoajakin siellä oli mallina. Ja ehkä malli tuli sitten sieltä ja sitten joku tämmöinen hyttirakenteet ja muut sitten, niitäkin oli monenlaisia siinä suunnitelmissa matkan varrella. Lopulta oli tämmöinen sitten, mikä oli jo täysin katettu, kun tietää, että kesät voi olla aika sateisia ja sitten jos aikaisin aloittaa ja myöhään lopettaa, niin silloin tietysti pitää sitten olla lämmintä hytissä. Että niin, me jäätiin sitten siihen, että sä tekit näitä piirustuksia. Niin, se oli siis koska semmosia... tuli sun semmonen, no sä tekit eskiisejä aluksi. Niin oli just semmosia ihan luonnoksia, tämmösiä pienikokoisia johonkin vihkoon ruutupaperille ja sitten siitä niin kun, sitten kun se lopullinen muoto löytyi, niin sitten ja sen koko, että se oli tämmönen 8 metriä niin. Ja 3 metriä leveä, koska leveys antaa sisätilaa ja no se tekee varmaan veneen vakavammaksi myös. Niin tekee just joo. Niin. Ja sitten se, että tilaa tosiaan tarvittiin ja oliko yksin niin ajattelemassa näitä tai oli vaimokin oli totta kai sitten siinä vaiheessa joo, että oli, että kyllä niitä yhdessä suunniteltiin. Että no niin. Ja sitten jossain vaiheessa tuli toi, että kun aina pesullahan jossain täytyy päästä käymään, niin sitten, että tehdään siihen saunakin. Täällähän oli semmoinen Hakkaraisella sytky, semmoinen puuvene, missä nyt oli jonkinlainen avosauna siellä kannen alla. Ja sitten siitä lähdettiin vähän parannettua painosta tekemään. Ja sitten oikeastaan se runko oli sitten jo suunnittelu suunnilleen käynnissä, koska se oli 79 sitten tehtiin se pienoismalli siitä rungosta, eli se oli 1/10 ja pahvista ja vanerista ja sitten sitä pienoismallia mä olen nähnyt. Joo, se on nyt minulla. Joo. Ja niinku relikvia säilytyksessä, että se kuuluu sen venen kanssa niinku yhteen. Ja sitähän koivuitettiin sitten, sehän on painosuhde sitten 1/1000, eli jos vene ajattelee, että se on 5 tonnia painaa, niin silloin se pikkumalli painaa 5 kiloa. Että ja sitten tein semmoisen isoista muttereista semmoisen 100-kilosen painon, mitä sitten sijoitteli eri paikkoihin, voi katsoa, että miten se kallistuu, jos reunalla kulkee ja muuten. Ja. Mutta hytti ei ollut ihan lopullisesti vielä siinä vaiheessa, että sitä sitten muuteltiin vielä loppuvaiheessa, että siitä tuli sitten tämmöinen umpinainen tosiaan just niiden. Mutta nyt me istummekin sen saunan kattolla. Joo. Mitä oli sen saunan tilalla silloin, kun siellä ei ollut vielä sitä saunaa? Siinä oli aika iso avotila silloin. Avotila, niin, ei ollut joo, niin oli, että siinä oli pieni etuhytti ja sitten takahytti ja takahytti taisi olla avoinkin perästä pressulla peitetty, mutta kuitenkin sitten se käyttökelpoisuus olisi ollut
vähän huonommin. No silloin ei olisi pystynyt niin kuin viileämällä kelillä. Niin no, kun ajattelee, että kuitenkin aikomus oli, että aikaisin veselle ja myöhään ylös. No just. Että se niin kuin parantaa sitä vetellä olemisen niin kuin laatua. Niin no, just näin. Asuttavuutta just. Ja uimaportaat tietysti täytyy olla, että pääsi uimaan silloin. Niin. Sitten, että. Kuinka silloin kun te saitte sen veneen valmiiksi tai vesillä, silloin oli lapset pienet, kuinka he tykkäsivät tästä veneestä? Kyllä, nehän oli heti siellä, asuttiin koko perhe, että täällähän me vietettiin kesiä, että aina ankkuriin johonkin ja vaihdettiin paikkaa ja paistettiin räiskäleitä ja tämä oli niin kuin vesillä asumista, ei niinkään se ajaminen aina ollut tärkeää, vaan se, että. No selvä juttu, että venettähän tehtiin sitten 5 vuotta siinä meni, se oli 80, oikeastaan 79 taisi tulla ne rautalevyt sitten kotipihaan tuohon toiselle puolen järveen ja siellähän tätä sitten tehtiin. Ensin tehtiin puukaaret ja sitten niin kuin nurinpäin se tehtiin ja sitten levyjä pikkuhiljaa siihen päälle. Siinä meni varmaan ensimmäiset 2-3 vuotta sen rungon teossa. Sitten se käännettiin oikeinpäin ja tehtiin sitten semmoinen pressukatos päälle ja se vaakittiin oikeaan asentoon ja sitten lähdettiin niitä sisustaa rakentaa ja sitten vanerista hytti loppujen lopuksi. Mutta tässä etualueella on semmoisia niinku taivutettuja näitä levyjä. Niin, no, miten sä ne taivuttit silloin? Ne on niin kuin yhteen suuntaan rauta aina taipuu, että semmoinen, sitten jos siitä tehdään niin kuin kupera, niin sittenhän se tarvii olla tämmöinen prassi, eli siis puristimella tehdään, mutta levyhän taipuu aina yhteen suuntaan, eli noi on niin kuin hitsattiin joku kiinnike sinne ja sitten tämmöisellä vaijeritaljalla vedettiin se ja taas hitsillä kiinni reunat ja taas siirrettiin se otto vähän pitemmälle ja pikkuhiljaa sillai. Se vene on ollut minulla muutama aikaa. Tiedän sen, että tässä veneessä on tällä hetkellä traktorimoottori. Joo. Mutta sä olet aiemmin sanonut, että tässä alkuperäisesti oli ihan eri moottori. Oli, että siinä oli semmoinen tosiaan norjalainen, semmoinen Sapdiesel, 2-sylinterinen, vähän niin kuin semmoinen jyskyttävä, semmoinen Wikströmin tapainen kalastaja. Se oli ihan täysin siis tämmöinen ammattilaismoottori, että se silloin heti oikeastaan ajateltiin, että semmoinen kunnollinen sen täytyisi olla ja sitten siinä jopa hankinnassa oli semmoinen hyvä juttu, että se rahoitettiin osittain sillä, kun meillä oli toinen lapsi sitten syntymässä ja häntä odotettiin ja vaimo jäi sitten äitiyslomalle ja siihen aikaan sai tämmöistä äitiysrahaa etukäteen, niin se koko rahamme sitten tietysti sijoitettiin venemoottoriin. No ja? Tärkeät asiat ensin. No se oli iso apu varmaan. Joo, kyllä se oli, että ei se ihan siihen riittänyt. Se oli aika kallis siihen aikaan kyllä. Että. Mutta koska sä laittoit sen traktorimoottori tuohon? Jaa, sitten mitähän se on vaikea sanoa. Kyllä se jotain, koska se, olisiko ollut, että se ostettiin jo euroilla, että se on jotain 2000 alkuvuosi oli. Okay. Et nyt on tällä hetkellä se on sitten Valmetti 80. Niin on, että siinä on hirveästikin teho, että ihan se ajettiin ihan jollain puolikaasulla saikin vissiin ajatella. No tässä oli ihan voi sanoa, että ei ole puoltakin kaasua. Niin on. Ettei se, siihen vähän ajatteli, että joskus se menisi vähän lujempaa, kun tulee tehoa lisää, kun vanha oli 22 seppää ja nyt on 80, mutta ei se nopeus siitä kauheasti. No nopeus ei nouse, mutta melu nousee. Niin on. Et kyllä sieltä sitten ohjaamossa on kyllä semmoinen aikakin kova melu, jos pistä kaasua vähän kovemmalle. Niin on. Aika mukava ominaisuus tässä veneessä on se, että niin tässä on öljykeskuslämmitys. Ja öljykeskuslämmitys. Mistä sä sait ajatuksen, että tuohon laittaa semmoinen silloin, kun sä rakensit kiinni ne kaikki? Joo, meillähän oli siinä silloin ihan ensimmäisiä hankintoja isompia, mitä tehtiin, oli toi
ne haettiin vielä Turusta. Silloin siellä oli joku ulkoiluvaihto, semmoinen liike, mistä ostettiin jääkaappi, lämmitin ja sitten muistaakseni toi valoheitin. Ne oli kaikki semmoista vähän niin kuin kalliimman luokan tavaraa tietysti. No, se valoheitti näyttääkin kalliimman luokan tavaralta, koska kroomia on kaunista. Joo, ja se kamiinakin oli sitten, se oli semmoinen Taylorsin englantilainen. Sehän toimii polttoöljyllä tai dieselillä. No siihen aikaan sai moottorissakin vielä käyttää polttoöljyä. Mutta jotenkin näihin englantilaisiin on aina mulla sellainen pieni varaus. Ja se kyllä oli siinä kamiinassakin. Se oli semmoinen ihan siis suoraan ilmaa lämmittävä kamiina. Niin siinä se säätö ei pysynyt paikallaan, että jos niin se joko oli kauhean ihan punahehkuisen kuuma tai sitten se kituutti pienellä liekillä ja silloin se savutti niin paljon, tuli hirveitä nokihiutaleita tuosta kattoluukusta. Sänky oli siellä luukun alla, niin lakanatkin oli välillä ihan semmoisia nokitahroja täynnä eikä lähtenyt millään pois. Sitähän ei sitten kauaa siedetty, että olisiko pari vuotta ollut, niin sitten hommattiin se semmoinen. Se on niin kuin Saksassa jokilaivoissa semmoinen Kapolan keskuslämmityskamina, missä on pakkasen sitten kiertää ja sitten toi kiertovesipumppu, eli siellä on tämmöinen lämpöpatteri, rivipatteri, mikä sitten lämmittää sen hyttitilan. Pelaa vielä tänä päivänäkin. No se varmaan. toimii nytkin erittäin hyvin. Kyllä. Että aina kun niin semmoisella viileämmällä kelillä on menoa, sitten pistät mennessä päällä ja puolella matkalla tuohon jossain siellä Ekosaare-kohdalla on jo hyttisuu lämmin. Joo. Ja saunassahan on tosiaan puukiuas, että se lämpiää puilla ja sitten siinä on vesisäiliö samassa, että sauna oli kovassa käytössä, että muistaakseni 2 vai 3, ainakin 2 ja 3 kiuasta mä oon siihen tehnyt. Joo. No, ne on poltettu puhki aina välillä. Mä oon just itse miettinyt, että talvella täytyy katsoa sitä kiuasta ja jos on tarvetta sitten tehdä uusi. Joo. Et sitten hakea materiaalit ja hitsatta se. Se oli yleensä aina loppuaikana sitten kun vaimon kanssa kaksistaan me liikuttiin, niin mä oon tuossa laiturissa ja pistän ensitökseni saunan lämpiä ja sitten lähden liikkeelle ja hän tulee polkupyörällä tonne Karkun vanhalle kirkolle, mistä mä otan sitten hänet kyytiin ja sitten menee heti saunaan, kun pääsee sitten veneeseen. No niin. Yleensä sillä retket alkoi sitten niin kuin nämä kaksistamme tehdyt retket. No sitä mä olen joskus jotain kuvia nähnyt, missä on polkupyörä oli täällä sivulla. Niin, no joo, meillä oli polkupyörät mukana ja soutuvene perässä, että sitten aina. Mihin asti te sitten veneellä menitte? Teillä oli niinku polkupyörät mukana ja te sitten nostitte ne tuohon laiturille. Ei mihin te ajoitte? Ne nostettiin soutuveneeseen. Eli iso vene oli ankkurissa jossain missä hyvänsä. Sitten pantiin soutuveneet vierelle tuohon ja sitten nostettiin pyörät siihen ja soudattiin rannalle ja sitten lähdettiin sitten jatkaa polkupyörillä, koska eihän se, jos ajattelee, että viikonkin niin kuin ehkä viikon verran ehkä meidän pisiretki, no silloin kun se oli muutamana kesänä Tampereella, siitä voidaan myös jutella, mutta totta kai johonkin täytyy välillä päästä veneestä pois, niin. Joko mentiin käveleen tai sitten polkupyörillä ajettiin maalla joku kierros Siurossa tai Suoniemellä tai Karkussa tai missä milloinkin. Että se ei ollut mitenkään siirretty laitureihin se meidän veneily. Että just se perässä vedettävä soutuvene. No se vene on just siellä nyt mun rannassa, että ei ole niinku laittanut tuohon perään. Se on paisumassa. Joo, että se on siellä vaan parkkeerattu tuohon rantaan, koska jos se uppo täällä sitten, no sieltä jotain vuotta läpi, että ensi keväällä täytyy tiivistää vähän näitä rakoja. Se on varmaan jo meidän, olisiko kolmas soutuvene siis. Ensimmäinen olikin käytetty, mutta sitten muistaakseni 2 uutta on teetetty. Aniaisen Samulle.
Mitäs sanotaan siis? Moi taas! Morjes, Tyrvääläinen. Ja syksyllä vasta puhuttiin tästä Pore-jutusta. Jatketaan sitten nyt kaunilla kesäpäivällä. Joo, ulkona lähes 30 astetta lämmittää ja kyllä, nyt tarkenee. Ihan välimeri. Niin on. Onneksi ei ole tässä nyt tällä hetkellä ja nyt näitä lokkeja kauhean paljon, vaikka näitä siellä kaupunki- ja satama-alueella on. Niin on, rannassa niitä riittää, mutta täällä ollaan metsän keskellä. Jatketaan sitten sitä keskustelua tästä meidän yhteisestä lelusta. Niin on. Aiemmin oli se sun lelu, nyt se on mun lelu. Joo. Ja tämä pienusmalli tästä venestä nyt on sitten meidän edessä. Kerro sitten tästä pienusmallista ja yleensä tästä ajatuksesta ja miten se vene syntyi. Että mistä se tuli niin semmoinen ajatus rakentaa semmoinen iso vene? Niin, ainahan sitä niin kaipaa parempaa ja parempaa. Että mehän aloitimme vaimon kanssa semmoisella vaneriveneellä, avoveneellä, mikä tehtiin, koska se valmistui 77, sillä aloiteltiin sitten reissaaminen ja sehän oli telttailua ja tämmöistä, niin siinä sitten kaikki tuli huonot puolet esille, että niin aina parempaa ja parempaa tietysti halusi, ja kun veneitähän on koko ikä ja isä ja setä niiden kanssa aikanaan touhunnut, niin totta kai sitten ruvettiin sitä itsellekin suunnittelemaan sitten tämmöistä isompaa alusta. Ja sitä sitten joku vuosia suunniteltiin, ei kauhean kauan, koska noin 79 sitten jo tilattiin rautalevyä vihaa ja tämä pianoismalli on varmaan sitten tehty, mitä 77-78 joskus, eli se runkomuoto sitten löytyi semmosia aika lailla vähän niin kuin tämmöinen vanhan tyylinen, vähän hitaajamallinen siitä tuli. Ja tilavuutta oli sitten sen verran, että siihen saatiin niin kuin mahtuu kaikki mitä haluttiin, makuutilat ja keittiö ja saunakin siihen tuli sitten mukaan. Ensin se oli vähän niin kuin osittain avovene, mutta kuitenkin sitten lopputuloksena semmoinen melkein täysin katettu. Pienoismalli oli semmoinen, mä tiedän oliko siitä viimeksi puhetta, että tämähän on niin kuin 1/10 tehty, eli ja sitten taas paino kaavan mukaan, eli se on 1/1000, eli jos se painaa niin kuin valmiina, mitä se nyt painaa 6 tonnia romuliikkeen puntarin mukaan, niin sitten toi mallin pitäisi painaa 6 kiloa, eli sitä painotettiin sitten 100 gramman punnuksen, mikä vastasi sitten tämmöisen lihavahkon ihmisen painoon, niin sitä laitettiin eri puolille laitaa ja katsottiin, että millainen se kallistelee. Ja aika vakaa sitten tuli kyllä just semmoinen kuin pitikin, että siellä voi niin kuin sivukansillakin mennä kyllä ihan huolettomasti. Tietysti moottorin paikat ja kaikki tämmöiset piti ajatella, että moottori painaa sen 400 kiloa. Ja se oli suhteellisen edessä kuitenkin, mutta aika hyvin sen asettui siihen mihin piti. Niin, siitä käytöstä vielä sitten kun ajatellaan, että sehän oli meillä siis 85 laskettiin vesille ja 17 myytiin, niin mitäs sitten tulee vuosia 33 kesää, jos toi ensimmäinenkin just tuota lehteä katseltiin, niin sehän oli syyskuuta, jolloin se laskettiin vesille, mutta kai sekin täytyy kumminkin mukaan ottaa, niin jos se 33 kesää meillä oli, niin Myyrässä siinä oli joku 4760 ajotuntia ja silloin kun niitä oli 30 vuotta meillä ollut, se mittari näytti 4570, eli 30 vuoden aikana niin yli 150 tuntia joka kesä, niin se on aika hyvin, hyvin kyllä oli käyttöä, että ei sitä turhaan tehty siinä mielessä. Jaa. Yksi ainoa kesä oli semmoinen kuin moottori. Siis juhannuksia me oltiin, niin kuin nytkin on juhannus tulossa just pikapuoliin, niin joka juhannus koitettiin ja oltiinkin vesillä, että ainoa oli yksi siinä välillä silloin kun vaihdettiin moottori, niin se oli vähän isompi homma, se ei onnistunut sitten. Mutta siinäkin oli hyvä juttu Siikasuolta, se laskettiin juhannusviikolla vesille ja
soutuveneellä hiottiin se sitten Sanamarankaan, kun vene täytyy siis juhannukseksi vesillä saada, mutta ei se sillä päästy sitten omalla moottorilla vielä liikkeelle. Sä olet kertonut sitä, että te ei ole ainoastaan näillä vesistöillä niin kuljettu, että olette vienyt sitä venettä niin vähän pidemmälle. Joo, niin on. Se on Nokian veneilijöiden satamahan on Viholassa Nokialla. Ja siellä se on joku siinä kesinä meillä oli sillä, että sieltähän sitten, se nyt ei iso homma ollut. 8 illalla nostettiin ja se oli 9 sitten trailerin päällä ja pari tuntia, kun sitä sitten traktorilla hinattiin Nokialle, niin sieltä taas tunti vesille, niin aika nopea hommahan se sillä ei oli, että sieltähän tehtiin sitten retkiä Hämeenlinnaan ja Valkeakosken kanavan läpi sitten taas tonne Längelmäelle ja Lenkipohjaan sinne ihan niin pitkälle, kun sitä väylää pääsee Orivedelle. Sä olet saanut siellä isolla vedellä myös myrskyä kokeilla. Niin on, että siellä oli kyllä niin kova. Sitten se oli Valkeakoskella, kun me tultiin takaisin, niin en muista mikä Makkaraselkä tai joku, kun se oli, niin oli kyllä melkoista keinutusta. No mutta oli meillä viime syksynäkin kyllä. No just, että viime syksynä me käytiin myös siellä. Videopätkäkin on siitä olemassa. Niin on, se täytyy saada tähänkin kyllä mukaan. Silloin myös kiitti vettä naamoja aika vahvasti. Oli kyllä, joo. Ja vaallot oli, rannassakin oli aika korkeita, puhumatta siitä, mitä olit siellä keskellä. Niin oli. Sitä ei tullut nauhoitettu, kun siellä keskellä oltiin, ei ollut aikaa. Joo, eikä se sieltä siis jotenkin siinä videolla ei se niin pahalta näyttänyt, mitä se todellisuudessa oli ja tuntui. Että. Kyllä se keinutti sitä venettä aika. Oli se aika kyllä. Mulla on sitten semmoinen juttu, yksi niistä kokemuksista, mitä vesillä oli, niin jos sen tähän johonkin väliin saa, voitte leikata sitä sopivaan paikkaan, mutta kerro vaan. Mutta niin, sehän oli perinne, että se oli viikkoa ennen vappua, se laskettiin vesille, se oli se tavoite ja aika yleensä se onnistuikin, että kyllä niin kuin jäitten seassa ajeltiin ja jäälauttoja joskus puskettiin niiden läpi, että parikin semmoista just tästä jäähommista niin, ja talven tulosta, niin keväällä oli semmoinen juttu, kun tuossa Vanhan Kirkonlahdella tulee aika jyrkkä reuna siihen siis tämän sulaveden ja jään välille, niin se oli semmoinen sitten ehkä talvi vähän mennyt pitkälle jäitten lähtö, niin mä ajelen siinä poreella sitä jääreunaa pitkin ja siinä on kaverit on pilkillä muutaman 10 metrin päässä siinä jääreunalla, että se oli sellainen aika hyvä kokemus. Ja toinen oli taas sitten syksyllä, sillä kun ylösnostahan venyi sitten lokakuuhan oltiin, koska se oli hyvinkin mahdollista lämmitys ja keskuslämmitys, niin eihän siellä kylmä tullut suinkaan ja saunakin vielä. Mutta sitten oli semmoinen, me oltiin Kuivaluodon rannassa vaimon kanssa yötä ja niin siihen illalla sitten sillä keula oli laiturilla ja peräankkurissa ja hyvin nukuttiin yömme ja sitten kun herätään, niin on satanut 10 senttiä lunta. Okay. Eli se on todella hienot maisemat sillä kun vesi on auki ja sitten maalla joka puolella mihin katsottiin kaikki on ihan valkoista. Se oli tosi hieno luontokokemus kyllä. Niin, sehän oli sitten semmoinen, meillä oli semmoinen, lehti. Niin on, tämä on aika vanha torstai elokuun 29. päivä 1985, eli niin, millähän oli semmoinen Tyrvään Sanomat paikallinen Vammalan talousalueen paikallislehti, niin Salon Veikko oli semmoinen puolituttu, mikä oli Tyrvään Sanomissa reporterina ja sitten se seuraili siitä, kun se ajeli ohi, niin tätä mun venetyömaantani ja sitten se joku päivä poikkesi siinä pihassa, kun tästä näkyy, kun se on jo sitten kokatos pois päältä, niin haastattelemassa siinä juttu tehtiin sitten. No, tuli kuuluis mies. Niin tuli. Kyllä. Niin iso rautavene, että kyllä paikalliset kuka varmaan ei rakentanut. Kyllä niitä tehtiin. Kyllä tuossa tämmöinen, mikä se oli, Kruunelli teki tässä
Rauteen kartanot sanottiin, niin se teki semmoisen tosi ison kyllä. Okei, se varmaan joku sun veneitä isompaa. Oli kyllä, se oli varmaan joku 12 metriä, 13 metriä ehkä. Sitä näillä vesillä ei enää ole. Ei, se meni sitten, ei sitä koskaan laskettukaan tuohon. Minusta se meni johonkin, menikö Raumalle tai Poriin. Selvä, jäi sitten merenkäyttöön. Niin no, uittoyhtiöllähän oli silloin niitä rautalaivoja, veneitä. No, laivoja, ne nyt oli tukkilaivoja. Se Pore on nuori laiva, sitä on veneksi vähän väärin sanoa. Niin joo. Mikä ettei, kyllähän se hyvinkin